Nyt mä oon lähtenyt Lappiin kalastaan taimenta ja itse asiassa rautua. Tai meidän rautu mulla on tavoitteena täällä. Ja, mä kattelin vähän ilmakuvia. Niin tässä on semmonen joki. Tässä kohtaa pitäisi olla syvemmin vettä. Ilmakuvasta näkyy, että siinä on semmonen tumma alue. Ja sitten tää jatkuu matalempana tuonne ylös ja alaspäin. Ja alapuolella on tuolla, ei näy, mutta siellä on järvi. Varmaan jossakin muutaman kilometrin päässä. Ja se järvi on useamman kilometrin pitkä. Ja sitten yläpuolella on järvi, no ehkä 10 kilometrin päässä. Tää on vähän tämmönen, no oikeastaan nämä on tämmöisiä syviä paikkoja ennen ensimmäistäkään koskea. Eli tuossa välillä ilmakuvien perusteella ei ollut yhtään koskia. Mä ajattelin, että okei, että tää syvä alue täällä kerää kaloja. Monesti syvät paikat on hyviä kalapaikkoja. Eli jos lähdet Lappiin kalalle, niin kato ihan suoraan ilmakuvasta joku joki. Tai jos päätät jonkun paikan, kato ilmakuvasta se joki läpi ja merkkaat ne parhaat paikat sinne. Ja käyt pelkästään niitä läpi. Matalissa koskissa monestikaan ei ole kaloja. Ne saattaa olla siellä koskien montuissa, mutta jos on tosi matalaa, niin siellä ei ole mitään, että ne on sitten tämmöisissä syvemmissä alueissa. Ja vähän ripsii vettä välillä. Välillä ei tule vettä. Tää on pikkusen nämä pilvet roikkuu ja oikein hyvä kalakeli on. Ja siellä se joki on. Tuolla. Lähdetään katsoa, tulisiko tätä kallaa. Mä heitän tämmöstä jikiä tässä nyt ensin. Mikrojikiä. Sitten mulla on, tää vapaa on joku 10 vuotta vanha Berkley Lightning Rod. Olen tykännyt tää käyttää. Tää on ehkä vähän löysä verrattuna nykyajan vapoihin, mutta nyt jos me jikataan ja meillä tulee taimen tuolta, meillä on kuitusiimat, niin me saadaan vähän joustoa tällä vavalla siihen. Jos meillä olisi jäykkä jikipapan kädessä ja kuitusiimat, niin siinä päistä joustoa olekaan. Mutta lähdetään katsomaan, tulisiko sieltä kaloja. Meinasin eväätäkin ottaa mukaan. Mä ajattelin, että mä pari tuntia käyn tässä. Kello on jotakin 12 yöllä nyt. Ja ei malttanut mennä nukkumaan. Nyt on se hetki, kun pitää olla taimenta kalastamassa. Eli perinteisesti yöllä tulee kallaa. Ja päivällä voi nukkua sitten. Käydäänpä kattoo, mitä sitten tulevat. Tuleeko se mitään? Siellä on majava. Onko sillä pato jossakin täällä? Se lähti. Kato, siitä nappasi kalaa. Mikä se oli? Joku kala nappasi irtosi. Oho, sieltä otti kala. Mikä kala sieltä tulee? Taitaa olla taimen. Se just edellisellä heitolla karkasi mitallinen. Kato, sieltä otti. Oi, sehän vettä. Sehän vettä. Se on paha, kun sillä on oksia tuolla pohjoisessa. Miten tässä? Ei käyttänyt tottakaan. Miten se nyt tällä? Sehän pyörittää. Sehän pyörittää. Mistä mä saan se haavi? Jes. Siinä on ruokakala. Siinä on ruokakala.
Sellainen nätti pikku tunturitaimen. 42 senttiä pitkä ja no painoa nyt turha mitata. Mä luulisin, että se on joku, mitä ne painaa, 700-800 grammaa varmaan suurin piirtein. Oikein nätti. Voitais perkata se ja mitä sitten? Kyllä me jatketaan vähän kalastusta. Käydään tuota alkupätkää tuossa kattoo, että mistä tultiin. Mä en siihen monta kertaa heittänyt, mä lähdin vähän katsoa, että mihin se majava lähti siitä. Mut näitä täällä on ja ensimmäinen pääsi karkuun ja siitä 2 heittoa, niin se oli aika sama kokoinen se, mikä siinä oli ensin. Kävin mä tuossa toisellakin paikalla kalassa ja siellä oli niin kivinen poho ja mulla jäi yksi uistin pohjaa, niin mä ajattelin, että nyt mä menen semmoiseen paikkaan, missä on pehmeämpi pohja, koska siellä on helpompi jikata ja täällä on jotakin pientä ötökkää. Tää on pienempää kuin mäkäräinen tämmöstä, että se kun purre, niin tulee semmonen patti oikein tuohon. Se on ehkä, en tiedä onko se ensimmäiset purasut tälle kessää tuota ötökkää, niin se tekee isomman patin, mutta kyllä täällä niinku huppupäässä pitää olla. Mulla on Esko Unlimitedin lätkä täällä. Se on kato se huppari edes mennyt. Harmaa huppari muistoa kunnioitteen. Monet reissut sekin on nähnyt ja kokenut. Ja se oli niin joka paikasta rikki, mä revin sen palasiksi ja päätin sitten kuitenkin tuohon liimata tommosen lätkän. Eikä siinä, perkataan tuon kala ja jatketaan eteenpäin. Se majava pyörähti tuolla joen mutkassa äsken. Mä en tiedä, onko sillä sitten patoa täällä jossakin. Sehän se leviää kohta. Elikkä mä heitin, kato nyt se majava nousi tuolla kaukana pintaan. Heitin tuonne ja lähdin nypyttää. En päästä pohjaan, koska siinä on oksia tuolla ja taimen on kyllä semmonen kala, että se nousee pintaa hakemaan, jos se haluaa ottaa kiinni. Ja ensimmäinen taimen tuossa mä näin tuon jikin, se oli pinnasta varmaan 20-30 senttiä. Se löi niinku siitä kiinni. Tuli heittää vielä tää aloituspaikan tästä. Tuossa kävi itse asiassa 2 taimenta yrittää, ne oli alamittaisia, mutta niin on tämäkin. Mennään eteenpäin tuonne. Taimen on sen verran isosuinen kala, että se ei haittaa, koukussa on vähän kokoa. Mä laittoin näitä kotona valmiiksi, näitä jikejä näihin ja koukkuja. Tarvitse täällä alkaa pujoittelemaan, kun tietää suurin piirtein mitä tarvii, että 5-10 grammaa jikipäitten painot. Sama oli koukuttaa valmiiksi. Näin. Tällä jatketaan. Jos ne nyt on jiki ottanut, niin ei kai me kannata mitään muuta heittää. Ja nuo mitkä jää tarpeeksi, niin ne on pieniä. Silloinhan niitä ei kannata edes kalastaa. Joo, mennäänpä tuosta eteenpäin, missä se kala tuli. Täällä on hirvien jäljet menee tästä läpi. Ne on käyttänyt tätä polkua tässä. Mä luulen, että täällä ei kauheasti muita kulkijoita olekaan kuin hirvet ja porot. Täällä kun pusikossa kävelee, vettä satanut. Kaikki on märkää ja kohtaa housutkin märkänä ja se on semmoista. Täällä on näitä majavan kaatamia. Siinä on vähän jyrsittyä puuta ja tuossa on vähän ja kyllä sinne jokeen päin niitä on kaatanut. Se on hyvä, että se majava verkkaa tää rantaan, niin täällä on helpompi kalasta ja liikkua. Tuolta kun mä autolta lähdin kävelen, niin mä ajattelin, että hetken, että sieltä kuuluu koskeen ääni. Että mennään siihen koskealle kalastaa, mutta eihän tässä mitään koskea ole. Se tulee tuolta tunturilta tuo vesi ja kohisee tuolla. Tuo on jo ihan puutonta aluetta tuolla ylhäällä. Saattaa olla, että joku päivä vielä lähdetään tuonne kiipiä, mutta ei tänään. Nyt kalastaan tätä jokia tässä. Tuo on se, joka on justiinsa jyrsinyt. Siinä on vielä kasvaa nuo lehetkin tuossa oksassa. Mihinkähän se on viemässä niitä, en tiedä. Ja tuolta tulee nyt se joki. Ihan varmasti kuule tässä mutkassa on kala. Siinä on syvästi vettä ja siellä on varmasti jotakin. Täällä on enemmänkin näitä risuja. Mutta pajupusikoita kestää kyllä vähän perkata. Katsoppa kun heitään tuonne ja annetaan mennä pohjoja. On tuosta väliveestä ensin ja sitten kokeillaan vielä ihan pohjalta. Jos ei kaloja näy. Ja tuossa on rautua tuossa alapuolen järvessä. Ja silloinhan niitä saattaa nousta tänne jokkeen. Ne on vähän semmosia, ne tykkää maata tuolla pohjassa. Niitä joudutaan sitten ehkä vähän jikillä pyytää.
Kyllä kai nekin pinnasta joskus syö. Parhaaseen pintaperhon aikaan, kun vesiperhoset kuoriutuu, niin voi olla ihan mukava paikka kalastaa. Tässä nyt on kalastellut tuolta alamutkalta ja ei ole näkynyt muita kaloja, mitä siinä oli. Mutta tässä menee, varmaan ehkä näkyy videollakin, en tiedä, mutta matala tässä. Syvä kulkee tuota ulkoreunaa tuolla. Se kääntyy tuo syvä tuolla myöhemmin, se kääntyy takaisin tälle reunaan. Kävellään sinne asti, sitten lähdetään autolle. Kello on 1:30 nyt ja kyllä se alkaa väsy painaa nuorella miehellä. Kiva tämmönen märkä pajupusikko täällä ja koko ajan tuntuu, että kastuu vähän enemmän vaatteet. Tässä nyt ei ole kalahavaintoja ollut täällä virrassa ollenkaan. Siinä oli se rauhallisempi pätkä tuossa aluksi, niin siinä oli 3 heittoa, 3 kallaa ja sitten ne pienemmät vielä lisäksi, mitä siellä oli. Kato nyt kuin huippu pohoja kahalata ja kulukia. Aivan tämmönen pientä hiekkaa tuolla. Ja mä mietin, että jos tekis semmosen reissun joskus vaikka tällä joella, että laskis tavallaan tämän joen ihan alas asti tuonne ja soutais. No yhden vaapun saa laittaa, tai yhdellä vapaalla saa kalastaa, niin soutais tavallaan. Laskis niinkö Lohijoella. Kyllä mä luulen, että täällä on melko kutukarkelot sitten syksyllä, että kyllähän tänne taimenta varmasti nousee kutemaan. Tuolla on tuo mutka. Mennään tuonne ja sieltä kävellään sitten takaisin sinne ekapaikalle ja käydään sitä suvantoaluetta kalastaa vielä. Näyttää, että ne on sillä suvannossa ne kalat, kun 6 taimen kontaktia ihan lyhyen ajan sisällä. Ja täällä ei mitään, täällä virran puolella. Näyttää tää joki niin kuin olisi Ohtaojalla, jos joku on käynyt Ohtaojalla, niin kirjoita kommentteihin, että minkä koisen kalaa oot siellä saanut. Mä oon saanut Ohtaojalta 2 kilon puronieriän, sitten jotakin taimenta janieriä ja harjusta ja siellähän ei ole viime vuosina ollut istuksia ollenkaan. Eikä edes pienet taimenet tärppäämässä. Eihän tässä majaavan touhussa välttämättä mitään järkiä ole. Tähänkin on koivu kaajettu siihen ja sehän on vähän tommonen, että se kaatelee noita. Suunnittelee, että jossakin vaiheessa tehdään pato. Mutta ei taida nyt oikein patoa syntyä näistä puista. Tää on sen verran käkkärää tämä puu ja aika pientä, että saa aika paljon tuota puuta tuonne jokeen. Tässä vähän virta pyörähtää, mutta ei siinäkään ollut taimenia. Tämä on kyllä hienon näköistä paikkaa täällä Lapissa. Ajatta riittävän kauas, niin sieltä löytyy kuule tämmösiä. Mäkin on tosi kaukana. Mahdottoman kaukana. Housut on ihan märkänä. Mutta ei oo kylmä onneksi. Varmaan päivällä ehkä kuivaa, jos ei se ole vettä. Tuosta ravosta pitäisi jotenkin heittää. Katsotaan onnistuuko. Joo, siitähän se meni. Sieltä voisi tulla taimen. Kenties. Vilahti joku kylyki tuossa jikin perässä. Kävi katsomassa. Mä laittoin vähän pienemmän jikin nyt. Pitääkö se laittaa se iso jiki takaisin, kun siihen ne kävi ottaa kuitenkin. Siihen otti pienetkin kalat. Nyt on täysin samanlainen jiki mitä oli aluksi. Ihan aluksi tällä tuli kalat ja kokeillaanpa nyt. Ottaisiko ne tähän niinku paremmin kiinni sitten. Hei, täältähän me päästään hyvin kalasta. Siinä kävi kyllä taimen pinnassa muutenkin. Oi. Kävi yrittää. Tämä on pikkutaimen, kun ei ota kunnolla. Täällä siinä pyörähti taas. Taas kävi yrittää. Tuo on pieni. Siinä oli tämmöisiä varmaan 30 senttisiä oli pari, mutta eipä ne kunnolla ottanut. Tuolta sinne isompi taime. Kyllä ne on näköjään näissä suvannoissa ne kalat. Täällä ei virtaa mihinkään. Tässä on ollut tässä kohtaa nyt tästä tuonne parikymmentä metriä, niin siinä on ollut ainakin 5 taimenta. Ja sitten tuolla kauempana mutkassa on ollut saman verran. Ja sitten tuolla missä virtaa vesi, niin siellä ei ole mitään. Tästäkö se tästä kalastaa? Suvannoista ja järvistä.
tuohon on sellainen pitkä heitto ja sieltä keskellä taimen. Kiva toivoa aina. Kävi koko ajan tärpimässä. Tuo oli jo paremman kokoinen. Kyllä meidän vaihtaa lippa. Ei ota enää jikin tuolta. Oli hauska seurata. Se tuli tuolta kaukaa. Se kävi varmaan 5 kertaa maistelemassa sitä. Se ei halua nyt kunnolla ottaa. Tää on alkanut tää ilma vähän kirkastua jo täällä. Ei ole ihan niin pimeätä mitä aluksi oli. Heitänpä tänne lippaa, mihin ei ole muuta heitetty vielä. Tää on sulla niin ihan tuoreet kalat, jotka ei ole uistimia nähdä tälle päin. Kävi joku yrittää. Oi, nyt siellä on melko vauhikas kaveri. Melko vauhdikas kaveri kyllä. Tää on alamittainen kyllä tämä. Pitäisi olla haukipiheet mukana, että metrin varret saisi tuolta käännettyä koukua irti. Se oli siinä ja tässä oliko mitallinen. Jos olisi lähtenyt mittaamaan, niin ei välttämättä olisi ollut ihan tai olisi ollut justiinsa. Täällä on 35 senttiä alamittaja. Se on siksi vain 35 senttiä, koska kala on sen verran hyvin, että sitä ei tarvitse nostaa liian ylös. Ei niille nyt lippamaistu ollenkaan. Paitsi vähän. Pitäisikö meidän kokeilla sitä jikiä? Pistää kuitenkin vähän pienempi jiki vielä. Siinä on mun uistirasia tällä hetkellä. Ja kyllähän siinä paljon on kaikenlaista, mutta ei tässä nyt kovin montaa taaskaan ole, mitä on tullut uitettua. Laitan tommonen jiki tuonne. Tässä mutkassa nyt heittelin, tästä ei tullut tärppiäkään ja tässä vesi alkaa taas virtailee alaspäin. Mä että siinä ei ole kalapaikkaa vasta kun sitten tuo vesi pysähtyy kokonaan. En tiedä, mutta aika jännä. Tuolta kulmasta missä ei virtaa ollenkaan, niin sieltä tulee taimeni. Ehkä se on niin kylmää tuo vesi tai sitten jotakin muuta en tiedä, mutta mulla alkaa tulla kylmä kuitenkin loppupeleissä tässä. Ja nyt tuo vesi on mennyt ihan saappaisiin asti, housuja pitkin valunut. En oo kyllä päästänyt itse, mutta se on niin märkänä nuo housut, että se kastelee sitten nuo. Niin pakko kai se on lähteä vaihtaa vaatteita ja nukkumaan. Tuli autolle ja mä mietin, että miten voi olla näin paljon vettä kengässä, vaikka en ole nyt tavallaan kastellut kenkiä ollenkaan. Ja sieltä tulee niinku ihan vettä. Se on vaan kato lahkeita myöten valunut tuonne koko ajan. Tää on ehkä vähän huono juttu, kun nyt mulla on märät kumisaappaat. Miten me sitten huomenna tehdään, kun mulla on kumisaappaat märkänä? Mulla on vielä kroksit ja kelluta, eikä nuo kahaluhousut. Ja kai se pitää sitten kahaluhousut tykäisen päälle. En tiedä, mä vaihan vähän kampetta ja ajetaan tästä tienposkesta johonkin yöpaikalle, majapaikalle. Nyt on löydetty leiripaikka ja on saatu leiri valmiiksi ja olisi aika alkaa nukkumaan. Eihän nyt ihan hiasea voita, mutta se on tommonen. Mä en kerinyt saada sitä hiasea kuntoon. Se on vielä vähän hitsasta vaille valmis. Ja kyllä mä ajattelin, että mä nukun Korolassa ja no mahtuuhan siellä nukkuu, mutta kaikki säätö ennen kuin sä pystyt nukkua siellä. Eli nythän siinä ei ole sääskiverkkoa tässä. Tai siis kun ikkuna on pakko pitää auki, jotta ilma vaihtuu. Niin mulla on semmonen hyttysverkko. Mä vein tuohon oven ympärille, vein oven kiinni. Avasin vähän sitä ikkunaa, niin nyt sillä pääsee kiertämään. Ja sitten jos ottaa vettä, niin pitää olla sadesuoja siinä, niin mä vein tuon pressun tuonne. Ja toisaalta sitten kun aurinko alkaa paistaa tuolta, niin tuo alumiini tai tuo metalli, ei nyt tuo metalli, on tuo hopeapinta, niin se heijastaa tuo auringonvaloa pois. Niin jos tulee lämmin päivä, niin tuolla ei ole sitten niin kuuma nukkua. Mä en tiedä toimiiko tuo. Mulla on ollut semmonen pienempi hopeapressu ja se on tosi merkittävä ero siinä, että kuin hyvin siellä nukkuu, jos siinä on tommonen heijastava pinta. Jos katsot tuolla
karavaanareita yötä, kun ne nukkuu, niillä on ne foliot ikkunoissa ihan sen takia, että se ei aurinko lämmitä sitä. Ja siinä kai mulla kaikki on nyt. Vähän on vaatteitakin kuivumassa siellä ja ei kai se pitää pestä hampaat ja alkaa nukkua. Mä vein muuten kalaan tuonne. Siellä menee sellainen puro, ihan jääkylmää vettä tulee. Se vesi tuolta. Tuolla kohisee tuolla ylhäällä. Niin muovipussi. Suolasin sen kalan, laitoin muovipussin ja upotin sinne puroon. Se saa suolaa tuossa siellä, niin paistaa sitten aamupalaksi. Nyt mä lähden nukkuun, kello on 4. Nukutaan niin kauan, kun siltä tuntuu, että jaksaa nukkua. Mä aloitan ainakin johonkin. Jos nyt 10 asti jaksaisi veivata tuolla, niin se olisi hyvä. Huomenta. Siinähän oli meillä nätti yö. Yö on nukuttu, ei ole menty eteenpäin. Ihan paikallaan ollaan oltu tässä. Ja mä laittoin herätyksen 8:30. Mä nukkuin joku 6-7 tuntia melkein siinä. Ihan ok, ei paha. Lähdetään hakkeen se taimen tuolta purosta ja paistetaan se. Eli tänään aamupalaksi ei ole muroja, eikä iskukummennettua maitoa. Mulla on kananmuniakin tuolla. Paistaan taimenta. Mä ajattelin, että täällä olisi saattanut joku luminotko olla vielä jossakin. Onhan siellä lunta tuolla taustalla rinteessä, mutta nämä purot on tämmösiä jääkaappeja onneksi täällä. Tänne voi... Tuollahan meillä on. Tänne voi kalaan tuoda yöksi. Se on vähän mennyt vesi tuonne sisälle, mutta mitä se haittaa? Vedestähän se on lähtöisin tämä kala. Hiukan huuljuttelen tätä tässä vielä. Jos sinne on mennyt hiekkaa tai jotakin tänne sisälle. Toimi tuo harmaa pressu hyvin. Ei lämmennyt tuo auto ollenkaan, kun mä pistin tonne auringon puolelle tuo. Ja hyvä oli nukkua. Joskus oikein kovalla helteellä, niin eihän sitä tule mitään nukkumisesta kalareissulla. Ja silloin, jos on semmonen hellekausi, niin silloin pitäisi kalastaa yöllä, mutta pitäisi myös nukkua. Ja se on vähän vaikea yhtälö, kun päiväsi on kuuma ja öisin kalaa syö, niin se pitäisi jotenkin aina ratkaista. Mutta nyt on hyvä, vähän tuulee. Tänne on 20 astetta lämmintä maksimissaan. Ja tää on oikein timanttinen keli. Mä puran tuo ja heitän oikeastaan taimenen kypsymään tuossa nuotiolle ensin. Kuuma. Hyvää tämä on. Yksi ruoto jossakin tuolla pyörii. Minäpä syön aamupalan pois ja keitellään sitä kahvit. Taimen oli hyvä. Tässä on vähän niin kuin kaikki mitä sitä jäi. Pikku semmoisia rääppeitä ja muuta. Ja mä tuo pesseen tuolla joessa purossa järvessä tuo pannu kohta, mutta ensin keitään kahvit. Oli sen verran hienoa jauhatusta tuo kahvi, että siitä tulee puruja tuolta. Pitää tehdä sukkakahvi taas. Sukka suodattaa, tuosta vaan läpi. Katsotaan, kyllä siihen kaikki isompi tavara jää ainakin. Ja tää oli puhas sukka tämä, että ei ole likainen. Täältä voi vielä kato puristaa. Ai että hyvät kahvit sieltä. Sittenhän me tarvitaan hunajaa. Näin ja maitoa. Hyvät kahvit, vähän ehkä tujua. Vieläkö saatais tuo hunaja kunnolla sulamaan tuonne. Otin kotua jonkun, mitä ei ollut kotona saatu juotua, semmoista pahaa jotakin. Ja sehän ei ollut tietenkään muruuta tommoista pannujauhatusta, niin se on vähän tämmöistä hienompaa ja ei se mitään, kyllä me pärjätään tämän kanssa. Kyllä on pakettiautoa ikävä. Tää on viimeinen reissu Corollalla näin, että mä nukun autossa tai auton lähellä. Jos mä teen semmoisen reissun, että mä ajan ja lähden Rinkan kanssa suoraan tunturiin, silloin henkilöauto on hyvä, mutta me pitäisi kaikki kerätä takaisin tonne autoon vielä jotenkin nätisti. Ja mä yritin ottaa tällä kertaa vähän tavaraa mukaan ja jos ihan rehellisiä ollaan, niin mulla on vähemmän tavaraa mukana kuin normaalisti. Viime kesänäkin mulla oli saman määrä romua, mutta mulla oli tietenkin kaikki airot ja keulakoneet ja ei sentään live-luotaimia ollut. Mutta että tavaraa oli ja tavaraa tulee kyllä jatkossakin olemaan, koska onhan se nyt tietenkin, jos se on auto, niin se mahdollista ottaa tavaraa. Mulla on vapojakin 9 mukana ihan varalta. Ei vaan siinä on 3 testikampetta, testivapoja. Mä en ole ihan varma, testaanko mä niitä täällä. Tai jos testaan, niin en tiedä missä välissä. Pitää vähän katsoa. Se menee niin fiilikseen mukaan. Ja sitten on onkivapaa, 2 punttivapaa, koska tän reissun jälkeen mä menen Matkakoskelle. Ja sitten siellä on vielä yksi semmonen pitkä tunturivapaa tai meritämmevapaa. Sitten on yksi
joka on 2,40 pitkä ja sitten siellä on vielä semmonen 2,10 pitkä. Jos mä teen tietyn teeman videon tai mä haluan kalastaa tietyllä tavalla, niin mulla on sitten vapaa tuolla. Ja koska ei ne kaikki vapaat, ei ole semmoista vapaa, mikä olisi hyvä kaikkiin, niin täytyy sitten ottaa eri settejä mukaan. Joltakin ostin viime kesänä tuon boksi. 25 € maksoi. Se oli vähän huonokuntoinen, mutta mä pesin ja maalasin sen. Tuli hyvä. Vaihtoin uuden lukon sinne ja uusia pultteja. Ja en laittanut uusia jousia, vaan laittoin. Taisin laittaa nekin. On komia. Tommonen, mattamusta, hieno, tyylikäs. Hei, nyt kanavalle on tullut semmonen mahdollisuus, eli sä voit tukea minun toimintaa, eli näitä videoiden tekemistä. Ja tämähän on semmoista hommaa, että tätä tehdään niin kauan, kun tää on mahdollista ja taloudellisesti järkevää. Eli ei ole mitään, tää niinku näkyy, niin ei ole mikään tällä hetkellä vielä mikään mahdoton. Jos Suomi olisi jenkit ja mä olisin siellä vähän niinku vastaava, niin mulla olisi todennäköisesti joku melko iso maasturi tossa ja siinä olisi 18 metriä pitkä asuntovaunu perässä ja siellä vielä vene ja helikopteri siellä ja mä kävisin tuossa järvellä kalassa siellä. Suomessa tää on vähän tämmöstä. Tää on vielä vähän semmoista, että jos oiskin jotakin, niin silti se pitää näyttää, että se on tämmöstä, ettei ihmiset luule, että se olisi jotakin ja sitten se aiheuttaa kateutta. Niin. Mutta fakta on se, että se on tämmöstä, tää kalastushomma Suomessa. Aitoa touhua. Kyllä mä sen pakuun vielä joku päivä otan mukaan. Mutta sä voit tukea silti tätä systeemiä. Mutta nyt on mahdollisuus liittyä kalakaveriksi. Mä tarvin aina kalakavereita. Niin kuin näkyy, niin mä oon ihan yksin täällä. Mulla ei ole ketään kaveria täällä. Niin voi liittyä kalakaveriksi ja sä näet videot vähän ennakkoon. Sitten siellä tulee vähän behind the scenes materiaalia ja jotakin kyselyitä saattaa olla liittyen siihen, että jos mä nyt lähden kalalle, niin että mitä mä otan mukaan ja mihin kannattaisi mennä ja jotakin tämmöisiä suuntia. Tavallaan mulla on itsellä ehkä se idea monesti, mutta sitten mä saatan kysyä sen niinku tyylin, että miten se toteutetaan. Se maksaa 5,99 € kuukaudessa, eli ei ole mahdottoman kallista. Kiitoksia kaikille, jotka on jo liittynyt kanavan jäseneksi. Teitä on jo lukematon määrä. Tuossa ei näy sitä lukua. Hyvä jätkä. Mä lähden pois. Moi! Ei, mutta ihan vakavasti otettuna, niin kauan kun tää homma on järkevää, niin tätä jatketaan. Taimen oli hyvä ja sitä oli riittävästi. Mä lähden nyt kalastamaan tuonne järvelle, mikä tuolla takana on. Se seikkailu tulee sitten toiselle videolle, jos siellä tulee jotakin kallaa ja. Kerro kommentissa, jos oot meinaat lähteä kalaa tai oot kalassa käynyt juhannuksen aikoihin ja mitä kallaa on tullut, kun monet lähtee kalastukseen kalalle juhannuksena ja pysyykähän venneessä, äläkää hukkuko. Palataan kuitenkin ensi videolla seuraavalla kerralla ja lähdetään nyt käymään tuolla kalassa ja mennään sinne sitten ja palataan. Kiitoksia, moi!